Paljaat kalliot ovat päättäneet puolustaa asemiaan vyöryvää merta kohtaan. Ainainen aallokko hyökyy tyynellä ja tuulella, muistuttaen saariston sisälläkin jyrisevällä äänellään uupumattomasta työstään. Laatokan rannoilta avautuvat näkymät pysäyttivät vuosisata sitten maankuulun matkamiehen I.K. Inhan. Sortavalan saariston suurimman saaren Riekkalan riuttavuodella Inhan jalanjäljissä myös nykykulkijan täyttää hämmästys. Lappeenrantalaiselle Pertti Siilahdelle Laatokan Karjala on luonnon pyhättö. Hän on matkannut rajantaa lukemattomia kertoja, kartoittaen luonnon ihmeitä kirjaksi asti. Täällä kokee sellaisia elämyksiä, joita ei enää Etelä-Suomessa eikä muuallakaan Suomessa kovin usein tapaa. Rajantakaisessa Karjalassa luonnonystävä todella hämmentyy. Luonto on läsnä miltei kaikkialla. Monet lajit, jotka ovat Suomen puolella ahtaalla, ovat täällä yleisiä. Suomessa valkoselkätikka elää veitsikurkulla, mutta Venäjän Karjalassa sille vielä riittää elintärkeitä vanhoja lehtimetsiä. Onneksi, sillä ilman rajan takaa tullutta täydennystä uhatuin metsälintumme olisi voinut kuolla meiltä sukupuuttoon. Venäjän palava hinku nousta jälleen suurvallaksi uhkaa kuitenkin nyt myös Karjalan koivikoita ja niistä riippuvaisia valkoselkätikkoja. Nyky-Venäjällä luonnonsuojelu on aivan toisarvoisessa asemassa. Se ei viranomaisten mielessä ole tärkeää ja se vain haaskaa voimavaroja, joita voidaan käyttää joihinkin muihin tarkoituksiin. Ja tulos on se, että tällä hetkellä erittäin vaikea saada edistystä aikaiseksi luonnonsuojelusaralla. Jaha, tämä voi olla joku muu kuin metsäkurjen polvi, kun näin kuivalla kallioisella paikalla kasvaa, mutta se ei ole vielä täydessä koossa, mutta kukkakin on paljon pienempi kuin metsäkurjen polvella. Olen siirtolaisten jälkeläinen Koivistolta. Sitten ryhdyin ravintola-alalle, kouluttaudun sinne liikkeenjohdon tehtäviin, mutta ennen pitkää luontoharrastus vei kuitenkin mennessään ja siirryin liike-elämästä pois ja silloin monet näkemykset elämästä muuttuivat. Viime vuodet Pertti on keskittynyt Karjalan luonnonarvojen tunnetuksi tekemiseen, mutta myös kulttuurihistoria kiinnostaa. Mielipaikkoihin lukeutuu kasvistoltaan rikas Ruskealan marmorikaivos. Nyttemmin toimintansa lopettaneen kaivoksen kivestä on rakennettu muun muassa Pietarin marmoripalatsi ja Kasarmintorin laidassa Helsingissä sijaitseva entinen Yleisradion toimitalo. I.K. Inha kuvasi Laatokkaa jäytäväksi hävittäjäksi, mereksi, joka jyrsi kalliorantoja kuin suojaavia seiniä. Ja meri Laatokka totisesti on. Miltään sen rannoista ei näe vastarannalle.
Vettä on niin paljon, että Suomen kaikkien sisävesien yhteenlaskettu vesimäärä mahtuisi Laatokkaan 3 kertaan. Laatokka on Euroopan suurin järvi, se on Euroopan kaunein järvi ja sen sylissä on hyvä olla. Suomi joutui luovuttamaan oman puolensa Laatokasta sodan pauhuissa Neuvostoliitolle. Yhteys Suomeen ei silti ole milloinkaan katkennut. Ihminen voi luoda ja muuttaa rajoja, mutta veden ikuista kiertoa rajat eivät pidättele. 1/3 Laatokan vedestä on peräisin suomalaisista järvistä ja joista, ja huomattava osa siitä myös palaa Suomeen. Suomenlahden makeasta vedestä 3/4 tulee Laatokasta Nevajokea pitkin. Harva tulee ajatelleeksi, että Pohjois-Karjalaan kaivettu metsäoja tai savolaispellolle ajettu lannoite kuormittaa omien vesiemme lisäksi näitäkin Valamon rantoja ja lopulta myös Itämerta. Mahtava Laatokka säilyi rantamailta evakkoon joutuneiden muistoissa silloinkin, kun paluu järvelle oli mahdotonta. Nyt kun se taas onnistuu, tuhannet suomalaiset matkaavat entiselle kotijärvelleen. Useasti matkakohteena on Valamo ja matkaseurana lapsia, lapsenlapsia, tuttavia, suomalaisia, joille Laatokka ja Valamo ovat muistojen Karjalan tarunhohtoisimpia helmiä. Valamon saariston harras kauneus herkistää mielen. Luostarien puutarhoissa pyhän tuulahdus koskettaa dokumentin tekijääkin, vaikka usko Jumaliin on jäänyt matkan varrelle. Omenapuitaan tarkastavalle munkki Grigorille, Armeniasta kotoisin olevalle entiselle eläinlääkärille, Valamo on taivaan portti. Ну, природа Валама все время очень красивая, и восход, и заход солнца. Ну, как монах, мне сейчас, конечно, больше нравится келья. Вот. Келья мне, вот, обстановка мне больше нравится, потому что располагает к молитве. А в саду, мне все нравится. Любое время нравится. Я люблю в теле помолиться. Вопрос, потому что сам апостол Павел в своем послании говорит, что даже язычники при рассмотрении окружающей среды должны были найти Бога. Поэтому, когда мы, не знаю мы как, но я, в частности, не очень так останавливаю свое внимание на окружающую среду, их вот эту красоту, она тут же мне как бы возбуждает чувство к Богу, самому Творцу. Вот. И я вот этим начинаю восхищаться, скажем так. Скороспелка и Мичуринская. Вот, 2 таких прививки. Вот это тоже скороспелка из Мичуринска. Вот это память Яковлева. Вот это тоже память Яковлева. А вот эти 2, это нежность называется. Вот. Они будут и цветать разное время, будет красиво. Один цветет, потом другой цветет, и плодоносить тоже будет разное время. Соберешь один, потом будет поспевать другой. Вот так. Tosi hyvä. Stilliä ja jogurttia. Munkin tarjoama janojuoma ja luostarin omenoista valmistettu kalvados maistuvat. Tunnen silti outoa haikeutta.
Olisinpa itsekin yhtä tasapainoinen ja varma elämän tarkoituksesta kuin munkkiveljet ja tänne saapuvat pyhiinvaeltajat. Kadehdin heidän kaltaisiaan, tyyniä ihmisiä, joiden kulkua ohjaa väkevä usko tuonpuoleiseen. Ehkä maailman meno ahdistaa juuri siksi, että minunlaiselleni pakanalle taivaan on löydyttävä täältä, maan päältä. Jokainen meistä kuolee, siirtyy rajan tuolle puolen. Mutta mitä muuta kuolema on kuin elämän polttoainetta? Luonnossahan kuolema ei ole raja, vaan välttämätön osa jatkuvaa liikettä, elämää. Jos ei usko taivaisiin eikä helvetteihin, niin riittääkö epäitsekkäästi elämisen syyksi se, että jokainen meistä jää joka tapauksessa luonnon kiertokulkua ravitsemaan? Aine ei katoa. Riittääkö oikein tekemisen motiiviksi varmuus siitä, että jokainen tekomme jättää isomman tai pienemmän jäljen kohtaamiimme ihmisiin, elinympäristöömme? Kokemus meistä ja teoistamme jää tänne ikuisesti kiertämään, halusimmepa tai emme. Valamon luostarin syntyhistoria on hämärän peitossa. Perimätieto kuitenkin kertoo, että luostarin perusti 1000 vuotta sitten kreikkalainen munkki Sergei. Vanha pyhimystarina kertoo hänen tulleen Valamoon Myllynkivellä purjehtien, erakkona kilvoittelemaan ja evankelumia pakanoille julistamaan. Tarinasta voi päätellä, että Valamo oli pyhä jo ennen kristinuskon rantautumista. Jumala vain oli eri. Ehkä silloin palvottiin slaavilaista muinaisjumalaa Volosiaa. Pienestä erämaaluostarista kasvoi aikojen saatossa todellinen mahtiluostari, jonka hallussa oli majataloja ja myllyjä, yli 200 maatilaa ja jopa oma kalastuslaivasto. Rikastumista edesauttoi se, että Valamo oli keisariperheiden erityisessä suosiossa. Maallinen ja hengellinen valta löysivät toisensa, aivan kuten nyky-Venäjälläkin. Suuruutensa aikaa Valamon luostari eli 1800-luvulla. Kun veljeskunnassa nykyisin on munkit ja novisit yhteenlaskettuina 100 jäsentä, 1900-luvun alussa veljestö oli kooltaan 10-kertainen. Talvisodan raivotessa luostari evakuoitiin ja hengissä selvinneet munkit asettuivat Heinävedelle. Vanhaan Valamoon tuli ensin mielisairaala ja sitten vanhainkoti ja vammaisten hoitolaitos, jonne lähetettiin eritoten kätensä ja jalkansa menettäneitä sotainvalideja. Heitä kutsuttiin samovaareiksi. Ortodoksikirkolle Valamo luovutettiin takaisin 80-luvun lopussa. Kun ensimmäisen kerran itse vierailin saarella muutamaa vuotta myöhemmin, luostari oli pahasti rappiolla. Väkivalta rehotti ja mummot vartioivat ryytimaitaan yötä myöten varkaiden pelossa. Nyt Valamo on kuin uudelleen syntynyt, siisti ja turvallinen. Kullanhohtoiset ikonit ja entisöidyt kupolit viestittävät, että usko
on myös ainetta. Luostarilla ei enää ole omaa laivastoa, mutta jokunen alus kuitenkin. Kirkkokvartetin saatellessa meitä puhtaalla soinnillaan lähdemme yhdellä aluksista Valamon saaristoon Laatokannorppia tähyämään. Laatokalla elää 5000 viiksiniekkaa. Useat niistä viihtyvät Valamon saariston 40 saaren suojissa. Tuolla on kivillä nyt runsaasti kölliä ja vedessä on niitä on 340 ainakin. Se oli poikaa tämä homma. Näin monen norpan näkeminen yhdellä kertaa on erittäin harvinaista. Liekö luojalla sormensa pelissä? Ristiriitaiset ajatukset vaivaavat palatessamme takaisin luostariin. Hengelliset ja maalliset johtajat ovat hyötyneet toisistaan, vaurastuneet, valloittaneet ja hallinneet käsi kädessä. Mutta kenen kustannuksella? Luostarikuri on tiukka. Munkit heräävät joka aamu 4:30 ja osallistuvat sen jälkeen 4 tuntia kestävään aamujumalan palvelukseen. Ora et labora, rukoile ja tee työtä, periaate seuraa läpi päivän, ilta 10 asti. Silloin munkit lukevat keljoissaan rukouskaanonin. Ehkä puutarhurimunkin rukoushetki hälventää epäilyksiäni maallisen ja hengellisen vallan epäpyhää liittoa kohtaan. Grigorin ja rukousta seuraavien pyhinvaltajien katseista huokuu rauha. Pertti Siilahti on järjestänyt 15 vuotta soutumatkoja Suomesta Laatokalle yhteistyössä Pietarin meriteknisen yliopiston kanssa. Tällä kerralla tuomisina venäläiskumppaneille on Pertin uunituodekirja Karjalan luonnosta. Сикамакида. Так, Перти, напиши по-русски. Анатолий, Анатолию. Другладокий. Другулада. Окей. Очень интересно для русского, конечно. Мы сделаем эту книгу на русском. Сделаем вместе. Обязательно. Да, да. Окей. Спасибо. Тоже можно. Хорошо пошло. Baba. No, nормально. Viina virtaa ja laulu raikuu. Kokeneimmat rajan ylittäjät pyytävätkin vodkasnapsin kylkeen vesilasin, johon voi tarvittaessa vaivihkaa sylkäistä hörppäämänsä viinan. Paukusta kieltäytyjää ei Venäjällä hyvällä katsota. Karjalan merellä sää muuttuu hetkessä. Sateisen ja tuulisen sään takia souturetkemme Käkisalmen rannalta päämääränämme olevaan Laatokan toiseen luostariin Konevitsaan muuttuu tällä kerralla vene karavaaniksi huoltoveneen hinauksessa. Miltä hän siellä näyttää?
Edellisestä vierailustani on jo 15 vuotta. Silloin Konevitsan luostarin johtajana oli karismaattinen arkkimanriitta Nazari, joka oli vahvistanut luostarin veljeskuntaa pietarilaisilla narkomaaneilla. Matka Konevitsaan kestää hinauksessakin joku sen tunnin. Sinä aikana miehistö ehtii hyvin ottamaan päiväunet. Konevitsan luostaria on kunnostettu osin suomalaisten vapaaehtoisten voimin. Saapuessamme Luostarisaarelle Konevitsa-seuran järjestämä talkooleiri on juuri päättynyt. On kiitospuheiden aika. Rakkaat ystävät, iloitsen suuresti, että tänäkin vuonna on suomalaisten talkooleiri tullut tänne tekemään töitä. Практически все намеченные планы удалось сделать. Käytännössä kaikki suunnitellut työt on tehty ja toivon, että sydämessä nyt viette palasen saarta mukanaan ja sillä tavalla saari laajenee. Nyt nostamme lasillisen takaisin. Kiitos Jumala. Kiitos meidän kaikkien puolesta. Pyydän teitä kokouksiin, että minulla riittäisi voimia. – 1300-luvun lopulla perustettua Konevitsan luostaria kutsuttiin ennen aatelisluostariksi. Euroopan kuninkaalliset lähettivät sinne vesojaan hengelliseen oppiin. Jatkosodan jälkeen luostarista tuli Neuvostoliiton laivaston sotilastukikohta. Ajettuaan munkit evakkoon Puna-armeija perusti Luostarisaarelle salaisen tutkimusaseman, jossa tutkittiin tiettävästi muun muassa sitä, miten vetypommilta voidaan suojautua. Munkkien ikivanha hautausmaa jyrättiin koripallokentäksi, kirkosta tehtiin ammusvarasto ja sivuskiitoista torpedojen kokoamishalleja. Koko saari pyyhittiin useimmilta kartoilta. Kun luostari vuonna 1991 palautui kirkolle, edessä oli toivottoman tuntuinen urakka. Konevitsa on kuitenkin elpynyt pikkuhiljaa isoveljensä Valmon varjossa. Karjalaisten vanhalle pakanalliselle uhripaikalle Hevoskivelle rakennettu pieni rukoushuone on kunnostettu suomalaisvoimin. Tunnelma paikalla on ihmeellisen harras. Valitettavasti sitä ei saa tallennetuksi dokumenttiin sen paremmin kuin piirustukseenkaan, jota Moskovasta asti matkustanut taiteilijatar Pyhän kiven juurella työstää. Pietarin meriteknisen yliopiston rakennuttamat perinteiset laatukanveneet ovat hyviä soudettavia ja purjehdittavia. Retkiä johtava Vaasia Sabosnikov, entinen ydinsukellusveneen torpedo-osaston päällikkö, taitaa myös purjehduksen salat. Раз. Приподнял. Я стянул. Так. Парус направо. Авастор. Поехали. Так, попробуй привести внимательно. Ой-ой-ой. Хорошо-то как, Маруся. Так, сейчас, я привожусь. Так, потравили. Так, еще. Сейчас, приведусь. Сейчас.
Хорошо. Кливер подобрать. Повороту. Поворот. Оверштаг. Разгоняемся. По траве чуть-чуть. Хорошо. Чуть смотрим. Пошел поворот. Фокс тянуть. Кливер тянуть. Ortodoksinen jumalanpalvelus on pienessä Konevitsankin luostarissa näyttävä tapahtuma. Aivan kaikki eivät silti pysy hereillä. Niille, jotka jaksavat sinnitellä seisaallaan koko pitkän palveluksen, on luvassa, jos ei lopullista pelastusta, niin luostaria johtavan igumeenin käsi kuitenkin. Ei ole epäilystä, kuka täällä on Jumalasta seuraava. Synnintuntoiset voivat huojentaa mieltään ripittäytymällä. Venäläispyhätöissä on papin puheella nähty viime aikoina usein myös poliittista johtoa. Liekö synnintunto ollut syynä siihen, että Venäjän hallitus teki vuosikausien jarruttelun jälkeen aivan äskettäin päätöksen kansallispuiston perustamisesta Pohjois-Laatokan saaristoon? Se on suurvoitto Laatokan luonnolle, mutta myös kansallispuistoa vahvasti ajaneelle Pertti Siilahdelle. Hän toivookin, että Karjalan luonto kiinnostaisi myös vastaisuudessa Venäjän maallista valtaa yhtä paljon kuin kirkossa näyttäytyminen. Venäjä on mahtivaltio ja pyrkii vahvistamaan asemaansa ja valitettavasti aika voimakkaasti luonnon kustannuksella, joka minusta ei ole oikea tie tulevaisuutta ajatellen.